Olen Veikko Laitila ehdolla Kokkolan kaupunginvaltuustoon. Vuosimalli on 62 tällä Vespalla ja minulla, meillä molemmilla, ja ikä on kertynyt 45 vuotta. Olen ollut kunnallisessa päätöksenteossa mukana jo reilusti yli toistakymmentä vuotta, ja puheenjohtajuuksia on minulla kaupunginhallituksesta, energiajohtokunnasta ja keskustan valtuustoryhmästä. Näiden tehtävien kautta on ollut mahdollisuus vaikuttaa aika vahvasti Kokkolan kehitykseen. Minun numero on se tulevissa vaaleissa 93, ja äänestämällä sitä numeroa, niin sinulla on mahdollisuus olla mukana vaikuttamassa ja paremman Kokkolan puolesta.